Jarkko Immonen, jonka peli on tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlundkin katsotaan tämän nuoren taito. Heittäkö mikä maali, kaveri iskee! Heittäkö mikä maali, kaveri iskee! Ottaa mailalla paansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herranjestas, mitä siellä tapahtui! Granlund ottaa kiekon, ottaa lätyn mailalla maali ja tekee historian yhden hienoimmista maaleista! Ei mitään muuta voi sanoa, katsokaa 19-vuotisen nuorukainen, sinne lätty kiinni ja Konstantin Paroli katsoo, että taivas varjele mitä sieltä tulee, sieltä tulee maali ja sen iskee Mikael Granlund vielä kerran, ei voi kukaan. Ei mitään muuta voi sanoa, katsokaa 19-vuotisen nuorukainen, sinne lätty kiinni ja Konstantin Paroli katsoo, että taivas varjele mitä sieltä tulee, maali ja sen iskee Mikael Granlund. Sinne lätty kiinni ja Konstantin Paroli katsoo, että taivas varjele mitä sieltä tulee,